Nyt ollaan saatu studioon sitten todellinen raspikurkku Pablo. Tervetuloa. Kiitän, kiitän. Mikä on meininki olla täällä meidän synttärilähetyksessä? No mikä, tuossa kahvia hörpittyjä. Ai kahvia nyt saitte keitettyä, sehän oli äsken rikki se keiti. Niin oli, mutta nyt ei tarvinnut ottaa lattialta niin kuin ekaa, mutta niin. Tokapannu meni jo hyvin. Miltä se maistui muuten se, minkä joit lattialta? Tämä oli varmaan ihan mielenkiintoinen. Molemmat satsit tuli aika laihoja. Minkälainen muistuttaa, kun säkin oot varmaan näitä radioit kierrellyt, niin tuolla oli tosiaan meidän keittiö ja siellä oli semmoinen kahvi uima allas, niin minkälainen kokemus se oli sulle henkilökohtaisesti? No ei sit traumoja jää, että olen nähnyt hirveämpiäkin paikkoja, mutta siis olihan se söötti. Mut laitetaan sen piikkiin, että me ollaan ekaa kertaa täällä. Eikö voida laittaa Pablo sen piikkiin? Voidaan laittaa tosiaan, että hankkikaa kahvinkeittäjä. Kyllä, meidän pitää hankkia ihan erillinen, nimittäin meidän pitää semmoinen palkkaa. Meistä ei ole kahvikeittäjä. Ettekä te ehi? Ei, tässä on niin paljon häslinkiä, mutta kerropa Pablo, että mitä sun elämään kuuluu tällä hetkellä? Mitä kaikkea teet? No, keikkoja tehdään tietenkin tuo Karitapio Rundio tuossa ja sitten omat turneet ja levy tuli, tai tuo kokoelma tuli tuossa just pari viikkoa sitten ja Reissumiehen parhaat ja Se on muuten aika hyvin lähtenyt niin kuin liikkeelle tuo kokoelma, nimittäin mä huomasin, että se on heti albumilistallekin päässyt. Okei. Okay. Hyvä meininki. Uutta oli mulle täysin uutta tietoa. Okei, okay, se oli ihan uutta tietoa, mutta siellä se komeili albumilistalla. Jumalauta, mä otan Simaa tänä iltana. Hienoa, sillä kruunaat kaiken, mutta nyt pääset vetäsemään meille ekan biisin livenä. Minkä meinaat vetästä? No mä vedän tämän mökkibiisin. Kerro vähän siitä biisistä ennen kuin vedät. Tämä on mun oma biisi ja tämä on semmoinen... Mulla on semmoinen mökkilampi ihan oikeasti. Okei, eli ihan tosi tarina. Joo, pikkukätöisin tehnyt mökin ja siinä vastapuolella sitten on meidän hevoslaitumet. Ja siinä rantsussa tämä on semmoinen parisuhdekoukero hässäkkä. Okei, no niin, ole hyvä Pablo. Se on. Yes. Sä tiedät enemmän kuin muut, se on sun pieni salaisuus. Sydämeesi tatuoitu paikka, johon aina sattuu. Mä vaan yritän olla mies, se sun sydämesi suoja. Mut aina sataa mustaa vettä ja aina onnistun sen paikan särkimään. Särkimään. Jos kaikki oiskin toisin ja mä kaiken muuta toisin voisin. Jos kaikki oiskin toisin, saisinko sun sydämesi nauramaan? Ja mökkilamme rannallamme kaksi tuijotelta samaa maailmaa. Sä pystyt mihin vaan, sun sydän toipuu ajallaan. Repaleisen sielusi aika ei jaksi parantaa. Mun sydän vähän kerrallaan särkyy mökkilammen rantaan. Ja vähän kerrallaan mun sielu leijaili hiljalleen pois. Hiljalleen pois. Jos kaikki oiskin toisin ja mä kaiken muuta toisin voisin. Jos kaikki oiskin toisin, saisinko sun sydämesi nauramaan? Jos kaikki oiskin toisin ja mä kaiken muuta toisin voisin. Jos kaikki oiskin toisin, saisinko sun sydämesi nauramaan? Ja mökkilamme rannallamme kaksi tuijotelta samaa maailmaa. Ja mökkilamme rannallamme kaksi tuijotelta samaa maailmaa. Lamme rannalla me kaksi pidettäisiin toisistamme kiinni.
Kiitoksia, kiitoksia paljon. Hei, aplodit täältä kiitos, näin. Kiitos. Siinä siis meille veti livemusiikkia Bablo Katoradio suorassa synttärin lähetyksessä. Kuulosti mahtavalta, kiitoksia tästä. Sulla on Toni siinä tietokone vieressä, niin siellä on ilmeisesti Facebookista tullut vähän kommentteja. Täällä on tullut, että täällä on itse asiassa, mitä mä nyt tosta noin kattelen sitä, avataas tosta noin, niin mahtavaa kuulla Babloa livenä. Siellä on ainakin sanottu näin. Kiitos sieltä. Ihmiset tykkäilee ihan selvästikin. Ja kerropa nyt, Pablo, että mitä sulle kuuluu nyt tällä hetkellä niin kuin muuta? Tuossa puhuit jo vähän, että kokoelma pihalla, mutta mites keikkailun saralla, että milloin on keikkoja tulossa vai ootko nyt sitten tauolla tällä hetkellä? No koko ajan tässä tehdään kiihtyvään tahtiin, että seuraavan kerran vissiin vappata on oikein kunnolla nyt tuossa joskus touko-kesäkuussa. Että... No niin, eli oikein kunnolla sitten menet. Kevät on tämmöistä hässäköintiä ja sitten mulla vielä on noin ravit, että mä... Ajelen välillä kilpaa hevosilla. No niin, millainen meininki siellä on muuten? No huomenna selviää. Forssa lähtö 5, numero 1, J.A. Kevin. Mikä Kari sun veikkaus on urheiluihmisenä? Ravissa. Mikä tää hevosen nimi oli? J.A. Kevin. J.A. Kevin. No, me näytetään sille peukkoa. Kyllä. Mahtavaa. Tsemppiä sinne, niin. Ja niin, mitäs sitten muuta? Sulla on tässä näin. Seuraavaksi vetäset vielä toisen live-biisi. Mikä se on? Se on tää meidän henkilökohtainen toive, nimittäin reissumies. No kyllä, sä oot ovella kaveri, kun sä kysyt ja vastaat. Mä en kerkeä suuta aukasta, mutta tota, se on ihan hyvä vetää välillä niin kuin originaalikin versio, kun hirveän paljon tästä biisistä liikkuu semmoisia halpoja kopioita tuolla maailmalla. Mitä kopioita? Se on vaan semmoinen sanonta. Joko vedän? No mut kyllä siis liikkuu kopioitakin. Oon mä nähnyt, jotkut on vedellyt tuolla, jotkut katusoittaa. Mä oon muun muassa siellä nähnyt, niin nehän on halpoja kopioita myös. Että niin, mut ne on oikeita, hyviä kopioita. Ihan kunnon asia, niin, kyllä, juu. Kyllä, nimenomaan. Ja kerro vähän tästä biisistä ennen kuin lähdet vetämään, nimittäin tää on varmastikin se sun uran yksi suurimmista hiteistä. Niin kerro vähän, että muistatko sitä hetkeä, kun pääsit levyttämään tätä kappaletta, että miten tää kappale on syntynyt alkujaan? Kyllä muista hyvinkin tämän biisin. Mä sain tämän laulettavaksi ja siihen aikaan mulle maksettiin ihan käsittämätön fyrkka niin kuin tämmöiselle pikkupojalle, joka oli... Oliko se sitä aikaa, kun olit syksy sävelessä? Aikaisemmin. Tämä oli joku 91, köhän tämä tehtiin. Niin eli aika paljon aiemmin. Joo. Sä olit syksy sävelessä myös sätkäpaperia, tupakkaa ja viinaa kappaleella. Millaisia muistoja muuten siitä on jäänyt? Hysteerinen naurukohtaus. Noniin. Se oli just ennen... Kun mainoskatko oli, niin Tinon kanssa tuli aivan hysteerinen naurukohta. Okei, menikö se lähetykseen? Ei kerinyt, kun me saatiin se loppumaan. Harmi paikka, olisi ollut ihan kiva nähdä se, mutta miten sitten, kerro vielä tästä reissumiehestä vähän biisistä. Jäätiin kesken siinä. No se oli sitten vähän niin kuin semmoinen tuhkimotarina, että se lähti sitten TV-mainokseen ja sitten se suosio oli aivan käsittämätön, että se niin kuin karkasi ihan hanskasta muutakin kuin... Menit sä vaikka katsoa jääkiekkopeliä, niin joku sai jäähyn, niin heti alkaa soimaan se. Joka puolella sitä tuli niin kuin älyttömästi. Mutta siis kivahan sattu jo tämän biisin, jotka on jäänyt elämään. Oh. Ja tämä on varmaan se sun uraan suuri hitti. Voiko sanoa näin? No onhan niitä muutamia moniakin, mutta onko tämä se kaikista suuri? On tämä ainakin ensimmäinen super. Ja tämä tuli samoihin aikaan kuin Kauas vuorotinta. Että radiobiisihän tämä ei ole koskaan ollut niin kuin Kauas vuorotinta oli, mutta tämä on niin kuin... 14 vuotta se oli mainoksena yhtä kyytiä, ja nykyään on sitten hieman ohentoäänisempiä kaveria laulaa se. Niin, mutta siitä se on jäänyt ehkä parhaiten ihmistä mieleen juurikin tästä reissumies-mainoksesta. Joo, kyllä. Mutta nyt, Bablo, reissumies, ole hyvä. Silmä, kiitän. Tämä on vähän eri versio. Reissumiestä vaisto vie. Älä kysy, minne johtaa tie. Metsä hiljaa huminoi ja taipaletta partioi. Reissumiestä vaisto vie. Älä kysy, minne johtaa tie. Metsä hiljaa unelmoi, kun yhteinen on määränpää. On aika kaaleena kireisten ja tiellä aurinko. Sen. Jos nälkä mielen yllättää, siihen jää. Nautiskellen syö eväitä, ja samalla tyynylle painaa pään. Kun tielle jälleen käy, hän levättyään. Reissumiestä vaisto vie.
älä kysy, minne johtaa tie. Tuskin tietää itsekään, hän taipaleensa väärän pään. Tien päällä kotona, reissun mies on kulkeissaan. Näin, mahtavaa. Siinä siis Pablo veti meille livenä. Kyllä tää oli niinku semmonen osuja uppos tää biisi. Sulla on ihan kananlihalla. On ihan kananlihalla. Tää menee kylmät väret. Tää oli oikein mahtavaa. Tää on tämmönen meidän henkilökohtainen suosikki, ainakin minu, että kuulosti mahtavalta. Kiitoksia nyt tästä näin. Kiitoksia, kiitoksia. Live vetäsystä ja pääset nyt tästä näin. Mihin muuten lähet tästä näin nyt suoraan? Mä tain lähteä kotiin naisiin. Kotiin päin. No niin, no niin, se on mahtavaa. Kiitoksia Pablo. Kiitoksia. Katoradion haastattelut ovat kuultavissa jälkikäteen osoitteessa katotv.kotarit.fi. Sivulta löydät myös Katoradion Spotify-listan ja lisätietoja tulevista lähetyksistä. Katoradio.